8 uutiset, uutisankkurina Kirsi Salo. Kahdeksan uutiset, uutisankkurina Baba Lübeck. Nelosen uutisista hyvää iltaa. Suomalaisista kerätään arkaluonteisia terveystietoja. Uusi esitys on kirjaamassa lakiin Stakesin kiistellyt rekisterit. Viranomaiset haluavat nykyistä laajemmat oikeudet kerätä ihmisten henkilökohtaisia tietoja. Jo nyt Suomessa on lukuisia rekistereitä. Nelosen uutisista hyvää iltaa. Vuokra-asuntojen villit välittäjät aiotaan pistää kuriin uudella lailla. Jatkossa asunnon välittäjille halutaan ammattikoulutus. Nelosen uutisista hyvää iltaa. Bussilakon jatkuminen uhkaa keskeyttää Tupon neuvottelut. Elinkeinoelämän keskusliitto uhkaa keskeyttää Tupon neuvottelut, jos AKT ei lopeta bussilakkoaan. Ehtona on, että työrauha palautuu huomisaamuun mennessä. AKT on huomenna laajentamassa lakkoa Helsingin satamaan ja kemikaalikuljetuksiin. Myöhäisuutisista hyvää iltaa. YK:n turvallisuusneuvosto on vajaat puoli tuntia sitten kokoontunut pohtimaan Jeninin selvitysryhmän matkaa. Israelin hallitus ilmoitti iltapäivällä, ettei se saa... Suomalaiset Hyvää iltaa. Viimeisetkin suomalaiset sotilastarkkailijat ovat lähteneet Sri Lankasta. Sampo Pankin uudesta verkkopankista on paljastunut vakavia tietoturvapuutteita. Hyvää iltaa. Sampo Pankin uudistuneen verkkopankin tietoturvaongelmat jatkuvat. Pankki ilmoitti jo kertaalleen korjanneensa ongelman ja vakuutti, ettei asiakkaille ole koitunut vaaraa. Poliisin sisäisestä kurinpidosta paljastuu omituisia piirteitä. Selvitimme, millaisen rikoksen poliisi saa tehdä niin, että työpaikka vielä säilyy ja mistä saa potkut. Tulos oli yllättävä. Tässä Nelosen uutiset. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Helsingin Sanomien tekemä selvitys paljastaa omituisia piirteitä poliisin sisäisestä kurin.